Huhuu, mä oon jo 10V ja nyt mä saan mun oman Pokemonin ja mä voin tuhota koko maapallon. Jou Oakki, mä oon jo 10V, mulla on synttärit tänään, anna mulle mun Pokemoni. Nyt kun olet 10V, niin saat yhden Pokemonin. Voit valita näistä. Kissa, koira, käärme. Jou, mä otan koiraan, se on kaikkein paras. Hei, missäs minun Pokemonini on? Kyllä, poika. Mikä hänen nimensä olikaan? No mitä vittu, eikö se mun nimeä muistaa? Hänen nimensä on Paskaläjä. Aika haiseva Paskaläjä. No mitä vittu, sä mua haukut saatana? Sulla on koira, millä ei ois palleja. Haha, Paskaläjä, tiedätkö mitä sun siskos tänään teki? Se olisi mulla kartan. Vittu, Sniffaa mun sormia. vittu sä oot kurpa. Tiesittekö pojat, että maailmassa on 7 miljoonaa paskaa Pokemonia? No vittu en. No mitä vittu, mitä mä pyydystän täällä kaikki? Käyttäkää näitä. Näillä saatte ne kiinni. Oakki, mitä tää tekee? Pojat, hei! Wow! Hei! Wow! Hei nyt! Seis pojat! Hei nyt! Vittu, se oli mun viimeinen Pokemoni. Et saa enää nyt ollenkaan Pokemonia. Oletko iloinen? En. Niinpä. Tuletko hakemaan pokepallosi? Juntti. Turpa Kiia painu vittu mun talosta. Vittu kyllä! Nyt mennään pyydystämään kaikki Pokemonit. Hei Ash. Hei Ash. Sinun pitäisi käyttää Pokemoneja ja sit... Kyllä se sujuu näinkin aika hyvin. Jos haluat tapella, sinun pitäisi mennä salille. Salille? Sama lihaksia vai? Menet salille, taistelet ja ansaitset arvomerkkejä. Taidat olla aivan oikeassa, professori. Niin olen. Salilla. Joo, olen Brock. Minun pääni on heksagonimallinen. Eli vittu, turpa kiinni! Oakki kertoi, että sinä olet kivien kouluttaja. Turpa kiinni, kakaraa! Hyvin vaikea valita, minkä vitun Pokemonin ottaisin. Valitsen sinut! Koira! Koira! Käytä jotain paskaa No iskuasi! mitä helvettiä? Fiu! No joo, kumma! Sitten Ash ja Brock kävelevät elämänsä loppuun asti käyttäen paska-animaatiota jonnekin paskaan kaupunkiin, mitä en juuri muista. Ja he tapavat tytön, minkä pää on nauriin muotoinen.